Ja hyvää iltaa, hyvät Turku TV:n katsojat. Me olemme aloittamassa tätä Turku TV:n vaalistudiota, näitä kunnallisvaalikeskusteluja, joita tulee kaiken kaikkiaan 3. Tämä on ensimmäinen ja ne 2 muuta sitten tulevat ensi viikolla, tuossa vaalin alusviikolla. Nyt tämän 2 tunnin aikana meidän on tarkoitus keskustella täällä studiossa tänne kokoontuneiden ehdokkaiden kanssa päivän polttavista kysymyksistä ja vähän iäisyyskysymyksistäkin, mutta toisen tunnin aikana kello 20 on tarkoitus, että avaamme sitten suoran puhelinlinjan tänne studioon ja te hyvät katsojat voitte sitten osallistua tähän keskustelukerhoon ja tehdä omia kysymyksiänne täällä oleville ehdokkaille. Tänä iltana mukana täällä ovat Suomen eläkeläisten puolue, liberaalinen kansanpuolue, molemmat vihreät puolueet eli Turun vihreät RP ja Turun seudun vihreät yhteislista sekä sitten Nurtsiet HOS yhteislista, heidän ehdokkansa. Esittelen heidät hetken kuluttua vähän tarkemmin. Sitä ennen kerron kuitenkin, mikä on pelin henki. On kantava ajatus se, että me pyritään ikään kuin puoluepolitiikan yläpuolelle ja yläpuolella pysymään. Tosiaan se, että ollaan niin monasti havaittu se, että tämä puoluepoliittinen ja siihen nojaava päätöksenteko on tosi hidasta ja siellä tarvittaisiin vähän piiskausta. Uskotko sitten, että tuolla valtuustosta, jos te molemmat tai jompikumpi teistä pääsee läpi, niin tämmöinen iloinen anarkismi ja yksinäinen susi pystyy ulvomaan niin, että ääni kantaa? No joo, sulla oli jotain. No ei, mutta se muutoshan lähtee aina yksilöstä ja yhdestä ihmisestä. Ettekö te halunneet mennä mukaan mihinkään puolueeseen vai ettekö te kelvanneet? No me ei haluttu, koska me pidetään sitä koko koneistoa niin auttamattomasti jälkeen jääneenä muotona kunnallisessa päätöksenteossa, että kyllä se näinkin pienistä asioista loppujen lopuksi yhden kaupungin asioita, kun niistä päätetään, niin kyllä pitäisi lähteä itsenäisesti ajattelevista ihmisistä, jotka... Kuntalaisista. Niin, kuntalaisista nimenomaan, jotka ei noudata sellaista kuuromykkäsokea, mitä puoluejohto sanoo, mitä nyt tehdään. Te olitte